Avataan Red Bull joulukalenteri part 20. Hello kaikille ja tervetuloa uuden luukun pariin. Nyt tänään meillä luetaan kommentteja. Ja tähän väliin pahoittelut, että nämä videot tulee vähän myöhässä, koska mä työstän koko ajan yhtä videoa, minkä mä haluan YouTubeen, mutta se ei suostu menee sinne, niin mä joudun tekemään lisää teille näitä videoita. Mutta nyt mennään reagoimaan teidän kommentteihin taas. Katsotaan, mikä on ollut teidän vastaanotto. Eli tällä videolla mä pyysin teiltä, että minkälaisia videoita te haluatte nähdä tässä joulukalenterissa. Totta kai sieltä tuli esille Lidl ASMR, koska mä lupasin teille se Lidl ASMR ja Lidl ASMR video. Tää on se video, minkä mä sanoin äsken alussa. Elikkä mä en saa sitä YouTubeen mitenkään, koska YouTube luulee, että siinä on tää random lapsia, vaikka siinä on minä ja Sami, niin kuin näkyy tästä kuvasta. Sitten muuta toivottiin kanelihaastetta, mutta sitä mä en tuu toteuttaa, koska se on liian lyhyt ja vähän tylsä. Ja kaikki on tehnyt sen jo, niin en mä tiedä kannattaako sitä tehdä enää. Sitten mennään seuraavaan kommenttiin. Sitten oltiin kommentoitu, haluun 1 000 000 vai 1 biljoona euroa, mihin mä olin vastannut mäkin. Mennään seuraavaan videoon, mikä on 3. video. Mä kysyin teiltä, haluatteko te nähdä lisää reagointivideoita, niin tänne oltiin kommentoitu tälleen. Oi please lisää. Ja totta kai tuli lisää reagointivideoita. Seuraavana on kommentoitu. Kiitos videosta, muista olla oma itse aina, mutta ei tartsu. Kyllä mä tiedän, mä haluan aina olla oma itteni ja tehdä omaa juttua. Ja toivottavasti tää, ketä on kommentoinut tämän kommentin, niin tekee myös omaa juttua. Niin kuin te kaikki muutkin siellä voitte tehdä sitä omaa juttua. Seuraava kommentti. Voitko tehdä lisää näitä reagointivideoita? Haluun Cloudtiin. Lol. No, nyt sä pääsit. Sun nimi näkyy tällä videolla. Mä lupasin kaikille, että mä haluan suojaa kaikkien yksityisyyttä. Enkä mä halua olla sellainen, että nyt sä otat Cloudia ja yhtäkkiä sä oot fame, kun kaikki haluaa nykyään olla fame. Mutta ei se toimi silleen. Mennään 5. luukkuun, jossa mulla ollaan kommentoitu. Joo, please, onko se Lidl ASMR comeback? Elikkä nää kaikki oltiin kommentoitu samalta henkilöltä. Totta kai mä lupasin sen, mutta älkää syyttäkö mua. Syyttäkää YouTubeen niinku oikeesti. Siis ne ei halua, että mä julkaisen mun vanhaa videoa. Joten voidaanko me tää kommenttikenttä, niin voidaanko täyttää tuolla kommentilla, että YouTube, antakaa Jessa julkaista Lidl ASMR. Ja jos ei ne silti anna sitä, niin me voidaan vaikka reagoida siihen, niin me saadaan paremmin kontsaa. Ja päästä näkemään, minkälainen se oikeasti on. Seuraavaksi oltiin kommentoitu, missä sun Superstar-biisi on. Jos oot poistanut sen, niin voitko uppaa takaisin legit mun lempibiisi äijältä. Ja jos poistit, niin miksi poistit sen? Ja mä olen siis vastannut siihen, että oon poistanut ja voin Spotifyin laittaa ja voin kertoa myöhemmin somessa, miksi poistin. Ja nyt tässä te saatte kuulla sen, miksi mä oon poistanut sen. Elikkä siis tää hetki, kun tää Superstar-biisi oli YouTubessa, niin se ei ollut silloin Spotifyssa, mun muistaakseni. Tai sit oli, mut mä en vaan muista. Mä poistin sen takia, koska siinä se laatu oli vähän semmonen heikko, ja mä halusin tehdä sen uudestaan. Niin saatte ehkä jopa 2000-luku biisin ja Superstar-biisin paremmalla laadulla tulevaisuudessa. Joten olkaa valmiina. Voitko reagoida mun kommentteihin, jos se on guilty I'm begging? Se tulee ehkä ensi videolla. Voi hemmetti. Ai että, mä oon kyllä niin hyvä vastaamaan teille näihin teidän kommentteihin. Mutta kiitos kun katsotte tän, reagoidaan teidän kommentteihin kautta luetaan teidän kommentteja. Muistakaa tykätä videosta, tilatkaa kanava, kello päälle, ette missä enää uusia jaksoja. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa, sinne asti, moikka!